tullut vähän päivityksen poikasta mun pikku masiinahan. Nimittäin tänä aamuna postilioni toi tämmösen viheriolikulaatikon, joka on erittäin vaikea saada yhdellä kellä auki. Siellä on tämmönen AMD Sempro 2800 plus 20 Hz. Mä ajattelin, että mä tästä teen tuohon mun pääkoneeseen pääprussu, että tällaista ei pitäisi jaksaa. Että 990. Sillä pitäisi jaksaa. Mä oon vielä kahta, että onko siinä pinnit missä kunnossa. Kyllä, ne näkyy ihan suurassa olevan. Kiinni vielä niin kauan pitkäksi aikaa, että mä saan tuota niin tuolta vanahan pois. Tuota niin, sitten tässä samalla voisi laittaa tämä tuon Kingstonin tilalle, joka on tuossa noin. Mitähän mä saisin tämä puhelimeen sille, että se olisi hyvä. Näkyisköhän siitä riittävästi? Riittää, jos saat tuohon niin paljon valuakin kuin vaan suinkin mahdollista, mutta sekään mä tullut riittää. Niin mua tuolla on yksi ruukimessa. Otan siitä tämän näytöohjelmen tuosta alta pois, niin se on vähän enemmän käellä tilaa värkätä ergonomisempi työskentelyasento. Ja mulla on vielä Southbridgelläkin muovi päällä tässä. Tämäkin on pölyä osannut kerätä tää mun pikku varanäytohoja. Ja tuohon oli Radeon HD 7770. Viesti on pölyä, kun vielä näkee radista läpi. Ja onkohan mulla vähän meinannut vuotaa tai jotain. Tuossa on tämmöis peukalopäin kokoinen kohta, joka on ihan mustana tuossa radissa. No ei kai se varmaan mitään. Ei kai se mitään oo. Sitä saako valvoa kaikki, että tekee hyviä videoita. Sitä väsyttää. No niin, se pysyy siinä. Jos mä en yhtään enää muista, että miten tämä pitää tehdä, että se saa? Se saa kunnollisesti.
saatana. Lähti tuo perkeleen mööpeli. Mitä lähtikö se tuostakin? Tää helvetti. Sehän näkyy riittävästi tahanaa ollut. Vittu, tuossa tippu tämä rengas. Jaa. Miksiköhän se on halunnut tuolla lailla tehdä? Tällä lailla, että nämä tinnit jäi tänne. Tää lähti suoraan emolvystä irti. Tässä mulla on paperia. Sitten ei oo kovin paljon. Lähettikää mulle lähetyksenä yksi palainen vessa. No, ei, ette lähetä pian joku Jonne innostuja lähettää. Kyllä Pirtulla pyyhkästä, mikä ei oo veemäisempää, kun se tulee sorma. Joku vetää. Veti jollakin TM-sarjalaisella Nyhollannella. Ohi, tuosta ei mitään tietoa, että kuka se on se. Oi sä siellä oo itse. Sinolilla vaihtoprossa. Isopropyyli alkoholilla ja mikrokuituliinalla. Tulee hyvä. Taas tätä tippuu osi. Rossusta tippuu pari hyvintä pois. Oho. Jaa, mitenhän mä saan tuo silleen, että tuo rosso ei räjähä sillä sivuilla. Vaan, että en oo mitään kusetusrossua ostanut. En tuossa mun rossu sai, siinä menee heatspreaderi, niin siinä on tommonen 5 kiloa tuota, millä tuon kiinni. Ja sitten tuota niin tässä 95-90 ei oo paljon mitään. Kauhia, kun me ei mennä se. No?
Tuommoinen siellä oli ja tuommoinen sinne tulee. Mä sitä kahtoo, että kun tuossa näkyy selvästi tuo liima, millä tuo heatspreaderi on kiinni. Ja tuossa ei sitten näy, niin mä mietin vaan, että tää ei nyt kukaan niin tyhmä, että jaksaisi ruveta tuota niin heatspreadereitä vaihtelee jostakin kauheasta kellotusrossosta, mikä on typällä kellotettu ja hajonnut, ja sitten siitä on vaan heatspreaderi lyöty johonkin Semproniin kiinni, niin ja kyllä siellä näkyy tuota liimaa, sitä on vaan paljon vähemmän kuin tämä mun FX on sen verran alakupää laite. Olla varmaan aivan vaan siitä kiinni, miksi se tuota niin siellä on vähän enemmän sitä liimaa. 8320 menee sinne. Nyt mun roopoja kokee villoa syömässä, kun mä jätin ankaraa rasvaseen sormenjäljen. No, se joutuu kuitenkin laittahan silleen viisaasti ja eksotisesti. Sitten kun kuuluu kops ja klonks ja sitten kuuluu läjää kirosanoja, niin kannattaa peräytä, koska mä tiputan rossoja, jos tämä saa ADHD koko koneen lentää. Nyt se nyykkari ajoo taas tuo etukuorma ja ylähän mukaan se. Koska koputtaa oveen, että onko tuo se, mikä tuossa on suuri idea. Hyi kauhia, kun tuo on leikattukin. Päin tuohon tuheeruun. Vielä niitä pyyhkäsen sitten, kun mä tuota niin laitan tämän tuonne sokeettiin. Mä en tätä konetta oikein pysty tuon vesiäihin takia kyljelleen laittaa. Siitä ei seuraa mitään hyvää. Se näyttää eräs tietty NHL, niin se tuota, ne oli laittaa rossoa sille, että se ei ollut tuota vipua nostanut ylös ollenkaan. Se oli vaan laittaa se rosso siihen hollille ja jäähyttimen paikoille ja sitten tuota, niin, niillä jäähyttäjien ruuveilla tuota, niin, väkisten painanut se rossoa sinne väylään. Se on mennyt sinne vähän vituiksi sekä rossu että emo ja muuta mukavaa. Nyt sinne pitäisi laittaa näitä. Mä tarvin ainakin yhden juuri tämmösen, mikä täällä yrittää karata mua sormia.
sinne menee väkistä. Vähän tähän emolevyyn vankkaan naarmuja. Muutama pintakomponentti irti. Ehkä samalla vielä folioita poikki. Sitten olisi hyvä. Vielä viimeinen silaus. Epähygienisyö pois. Ei sitä mitään lähtenyt. Sitten vielä blogistakin. Räjähäs sinne. Laitteen lämpötila nousee ja kohta puhelin räjähtää. Piti sanoa, että täällä on tämmönen blogin pohja, mitä on joku jaksanut hiuakin. Joo, pitäis jossain vaiheessa vähän parempaa ja isompaa kotelua. Sinne osti uudet nesteetkin, vois vaihtaa, kun näytät sinne. Sinne voisi olla jo hyvä hetki sillekin. Game first. On muuten hyvin pysynyt sinitarralla tuulettimekkiin. Eikä tuu resonointia. Ihmiset, joku...